24 tuntia kohta leiri takaa. No on tässä aika paljon hinkattu noita vetoja ja eri tilanteista noita maalintekoja, että kyllä varmasti siihen saa paljon lisää, että tietää vähän, että mihin kannattaa ampua. Ja aikaisemmin on hirveästi tullut miettiä, että ruimessa on vaan sinne, missä on tilaa, mutta kyllähän sekin pätee, mutta on saanut vähän uusia juttuja täältä. Entä sitten tulevaa kohden, minkälaiset odotukset on ekkauteen? No kyllä iso odotukset on, että yritän pelata mahdollisimman hyvin ja kehittyä mahdollisimman paljon ja sitten vaan niinku vaan saada paljon peliaikaa ja näyttää mitä osaa ja tietysti pitää kantaa vastuutakin, että toinen vuosi liigassa niin pitää jo alkaa ottaa sitä johtajuutta siellä kentällä ja näyttää esimerkkiä ja tietysti mitalipeleihin on iso tavoite.